Tänään on maanantai 18. päivä elokuuta 1997 ja haastateltavana täällä Jazzet Pop-arkistossa on Leo Lindblom. Tervetuloa. Kiitos. Aloitetaan sieltä tämmöistä perusjutuista, että kerro syntymäaika ja paikka ja millä tavalla, millainen perhetausta, että onko siellä kovasti musikaalisuutta? No, syntymäaika oli aika aktuaali nyt juuri toukokuussa, tuli 70 vuotta täyteen, eli olen syntynyt toukokuussa 27 Helsingissä. Joo. Suureen perheeseen kuudentena lapsena, 7-lapsisesta laumasta, josta isä tapasi sanoa, että kun kysyttiin kuinka monta lasta, niin hän sanoi, että on 6 poikaa ja jokaisella 1 sisko. Ja perheessä ei harrastettu musiikkia muuta kuin lauantain toivotut kuunneltiin hyvin tarkkaan ennen sotia. Joo. Ja sitten paljon laulettiin. Siis ihan tällaista ja kuulopuheiden mukaan mulla on ollut silloin kun on oppinut puhumaan, niin lempikappaleena olen kuulemma sanonut, että toita Emma. Jaha, että se on ollut ensimmäinen. Niin. Joo. Ja soiton, laulun ja musiikin harrastuksen, niin jo kansakouluaikoina kuuluin tuomiokirkon tällaiseen poikakuoroon. Siis tähän Cantores Minores? Se ei ollut Cantores Minores, vaan se oli tällainen kuoro, joka lauloi ikään kuin palkollisena sunnuntaisiin Jumalan palveluksessa. Jaha. Siellä parvekkeella laulettiin ja sitten kävi myöskin lasten tunneilla hyvin usein esiintymässä siihen aikaan. Siis lasten radiossa? Radiossa, joo. Joo. Siihen aikaan oli sellainen tapa, että tällaisia lasten tunteja, niin määrätyt ihmiset eri järjestöissä, niin ne tavallaan niin kuin valmistelivat lasten tunteja. Ja joo. Muun muassa Maire Suvanto, eli Suomisen perheen Pipsa, joo, ja minä, niin me kuuluttiin semmoiseen vakiokalustoon näissä lasten tunneissa. Joo. Mutta no miten siihen sinne yleensä niin kuin joudut sinne radioon sitten? Se vaan tuli jostakin. Ihan niin kuin tuli myöhemmin sitten tämä orkesterin johtajuus, niin vaan intressipiirit löytävät näköjään lähteille. Joo. Kotiin soitettiin ja sillä lailla se sitten lähti. Sillä lailla se lähti. Joo. Ja ilmeisesti vanhemmat tykkäsivät siitä sitten, että poika. No ei vanhemmat, kun niin kuin sanottu, kun meillä oli niin suuri perhe ja koko perhe puuhasteli sitten isän lasikehys peili liikkeessä, että esimerkiksi kouluaikoina niin suoraan aina koulusta niin töihin vaan, että se oli sellaista, että ei siellä jonkun harrastuksesta tehty mitään numeroa. Isot veljet jotkut harrasti urheilua ja pesäpalloa ja tämän tällaista. Mm. Että ei siellä 7-lapsisessa laumassa niin ehtinyt kerätä pinnoja jonkun radion taikka muuta. Joo, mutta eivät kuitenkaan laittaneet hanttiinkaan. Ei. Joo. Ja sitten myöhemmin, silloin ennen sotia, kun tuli tällainen suuri kuoro, Finlandia-kuoro, ja joka meni sitten juuri ennen sotia Amerikkaan, niin sitten siihen kerättiin tällainen juniori-Finlandia-kuoro, eli poikia. Joo. Ja muun muassa isossa messuhallissa oli semmoinen läksiäiskonsertti, missä sitten myöskin tämä meidän poikakuoro Finlandia lauloi. Joo. Mutta te poikakuoro ette lähteneet kuitenkaan Amerikkaan? Ei. Joo. Ei. Ja sitten myöhemmin ajauduin tuommoiseen poikakerho Raittiusyhdistys, poikakerho Toverit, joka toimi Helsingin työväentalolla. Siellä sitten myöskin harrastettiin muun muassa musiikkia ja itse asiassa koko Leo Lindblomin orkesteri alkoi sieltä poikakerhosta. Aha. Poikakerholle piti hankkia sitten rummut ja rahaa ei ollut, niin
niin tuota, minä sitten ostin niin kuin poikakerholle rummut ja sitä kautta minusta sitten tuli rumpali, jatsari, patteristi tai mitä nyt sitten ikinä tästä muusikon ammatista. Ne väittää jopa näin, että rumpali olisi muusikon paras ystävä, mutta en tiedä sitten. No mistä sä ostit ne ensimmäiset rummut, muistatko yhtään? Mä muistan sillä lailla, että suuren osan mä tein niistä itse. Aha. Esimerkiksi Tomtomini tyhjennetystä kittipytystä siellä lasiliikkeessä. Niin sanotut vispilät, jatsudeiksi niitä kutsuttiin siihen aikaan, niin mä tein sähköjohdosta purkamalla sitä sähköjohtopunosta. Siitä tuli sitten tämä jatsuti, ei siihen aikaan saanut kaupasta, ei ollut mitään tavaraa. Ja esimerkiksi virvelirumpu, niin se oli tuollainen tyypillinen marssivirvelirumpu. Että sitä sitten vähän modernisoitiin niin kuin omin käsin. Ja muistan aina, ja sen mä oon kertonut monelle, että kuinka mä tein bassorummun polkimen. Niin tein itse sen ja sitten tuli, siinä vaiheessa tuli tenkkapoo, kun piti saada se nuija sieltä bassorummusta takaisin. Mm. Sen mekanismi toimi hyvin, että sen sai poljettua sinne, mutta se, että millä sen saa takaisin, niin mä ratkaisin sen kuminauhalla. Ja kuminauha siihen bassorummun polkimen ylävarteen ja se saappaa sen sitten toisesta päästä kiinni. Että niin, et se tulee sitten pompahtaa takaisin. Se tuli sillä kuminauhavedolla sitten takaisin. Joo. Että kyllä sitä sai siihen aikaan olla kekseliäs, mutta... Oliko tämä nyt sitten jo ennen sotaa vai sodan aikana? Tämä oli niin kuin sodan loppuvaiheessa, jolloin tämä alkoi sitten tämä enemmän tämä muusikon ammatti. Mm. En tiedä, uskaltaako tällaista edes kertoakaan, että siihen aikaan kun mä sitten jo soitin julkisissa paikoissa, niin vielä isä lähetti mua niin kuin käsikärryillä tavaraa juna-asemalle viemään ja laivarantaa sieltä liikkeestä, niin muistan sen, että kun äiti kerran sanoi sitten päivällä kotona syödessä, nimittäin liikkeen ihmiset tultiin aina päivällä syömään meille kotiin, niin äiti sitten sanoi, että pappa, sä et saa enää lähettää Leoa käsikärryillä tuonne kaupungille, kun Leo sentään jo soittaa ja esiintyy, että se on niin kuin halventavaa, että jos ihmiset näkee päivällä, että mä työnnän käsikärryjä ja illalla soitat. Niin, että kyllä äidillä oli erittäin terveet näkemykset kaikista asioista. Joo. Sanoin, muistatko, mikä sun ihan ensimmäinen julkinen esiintymisessä oli? Ensimmäinen orkesterikokoonpano, mikä meillä oli, niin se oli, sen nimi oli Hawaii. Hawaii. Ja me oltiin tehty itse nuottitelineet pahvista. Ja siihen oli sitten omin käsin maalattu tällainen palmuranta. Siinä oli palmu vinossa siinä ja kuutamo oli sitten ja veden päällä oli sitten tämä kuun silta, sellaiset nuotitelineet, ja sitten siinä luki vain yksioikoisesti Hawaii. Ja ensimmäinen varsinainen tämän Hawaii-yhtyeen esiintyminen oli Helsingin saunottajien ammattiyhdistyksen pikkujoulujuhlassa Helsingin työväentalon B-salissa. Ja milloin? Se oli jotain 40. Se oli just sitten sodan jälkeen, silloin kun saatiin tällaisia tilaisuuksia ruveta pitämään, että olisiko se nyt sitten 45-46, 45 tai 44, koska sitten me soitettiin jo julkisissa tansseissa, esimerkiksi Haagan työväentalolla, niin silloin soitti jo Leo Lindblomin solistiyhtye siellä
Haagan työväen talolla vakituisena orkesterina. Joo. Ja 1946 me soitettiin Käpylän työväen talolla samalla lailla niin kuin vakituisena orkesterina. 1947 koko kesän kiinnitys siihen aikaan Helsingin yhdessä suosituimmassa tanssipaikassa Lammassaaren virtillä. Ja Lammassaareen lähti Pitkänsillan pielestä lähti moottori, iso moottorivene, joka vei sitten tanssi-ihmiset sinne sitten Lammassaareen. Joo, joo. Se oli 47. Joo. Mimmonen tämä ensimmäinen kokoonpano, että ketäs oli soittanut, muistat semmoista? Kyllä, mun oli pikkuserkku Tuure Karvola, Kalastajatorpan hovimestari, niin soitti klarinettia. Sitten oli Sinikka Remander, joka oli tämmöisestä Raittius-tyttöjen kerhosta, soitti pianoa. Ja Veijo Haanpää oli sitten tämä kitaristi, joka soitti sitten Hawaii-kitaraa. Ja mä olin sitten rummuissa. Ja nyt mä en muista, kuka siinä olisi ollut hanurissa, mutta joka tapauksessa siitä saunottajien pikkujoulujuhlasta niin jäi jo mieleen sellainen, että sieltä tuli yleisöstä joku sanomaan, että hei, te soitatte eri sävellajeissa. Ja mä sitten kysyin toisilta, että hei, mikä se semmoinen sävellaji on. Mutta se kai tarkoitti sitä, että kun se klarinetisti soitti siitä sävellajista, esimerkiksi yksi kappale, jonka mä muistan, se oli meidän ensimmäisiä painetusta nuoteista soitettuja, niin oli Deep Purple. Jaa. Tämmöinen vanha hyvä kappale. Että ja siinäkin tilaisuudessa mä bassorummun polkimena käytin sitä omin käsin tehtyä. Kuminava temppua. Kuminava nuijaa. Joo. Tota noin. Mistä yleensä ideat tuli niin kuin lähinnä, että saiko nuotteja kaupasta vai joudutte sitten ihan radiosta kuuntelemaan? Ja radiosta kuuntelemaan ja jotain. Ei siihen aikaan niin kuin saanut nuotteja, että korva kuulolta niin kuin nyt aluksi opeteltiin. Joo. Mutta sitten kun asiat alkoi kehittyä vähän pidemmälle, niin sitten meille tuli viulistiksi Untamo Korhonen, joka oli jo ennen sotia soittanut muun muassa Lammassaaressa. Ja hän oli viulisti, alkoi sitten soittaa vibrafonia ja myöskin bassoa. Hänet otettiin orkesteriin tenorisaksofonistina, mutta koko sen 20-vuotisen ajan, mitä me soitettiin yhdessä, niin hän ei koskaan se tälle saksofoniasteelle yltänyt. Mutta viulistina soitti niin kuin mitä vaan. Mutta nyt jälkeenpäin kuulin sitten sen, että eihän se osaa soittaa viulua, kun se ei soita asemissa. Ja hän ei käyttänyt pikkusormea koskaan viulun soitossa. Ja nyt jälkeenpäin, kun mulla on aivan, sanoisiko melkein virtuosi poika, 18-vuotias viulisti, joka on nyt 13 vuotta ja risat soittanut viulua ja soittaa sitä oikeasti, niin tuntuisi jännältä, että taikka se on hyvä osoitus siitä, että Untamo teki myöhemmin sitten, kun mä muutin kokoonpanoa niin, että meillä ei ollut enää viulistille sitten työtä, niin Untamo siirtyi sitten Kullervo Linnan orkesteriin, että kyllähän oli ammatti-ihminen siitä huolimatta, että soitti kolmella sormella. No miten sitä, oliko teillä jotain semmosia niin kuin esikuvia tai ihanteita tätä? Oli toki. Silloin kun Untamo tuli, niin silloin me tehtiin kaikkemme, että me saatiin Sven Asmussenin levyjä. Jaa. Kuunneltua ja vaikea se oli siihen aikaan radiosta mitään tallentaa, koska kyllä mä seurasin aina niin kuin aikaa, että mulla oli aina niin kuin mahdollisimman hyvät laitteet, niin esimerkiksi teräslanka magnetofoni, että siis siinä oli kuitenkin sellainen ohut teräslanka,
Niin, sellaiseen sitten yritettiin joskus tallentaa jotain. Sven Asmussen oli meidän esikuvana silloin, kun me sitten alettiin käydä noissa orkesterikilpailuissa 48. Kinopalatsissa oli kilpailut, jossa me sijoituttiin toiseksi. Ja silloin meillä oli kokoonpano juuri viulu, Untamo Korhonen, klarinetti, Seppo Arjanne, vibrafoni, Olavi Lehtonen, Alf Wager pianistina ja Ilppo Aarnio, apulaiskaupunginjohtaja Espoosta, niin oli basistina. Ja mä olin sitten rumpali ja Veijo Haanpää muun muassa sai niin hirveän rimakauhun, eli esiintymiskuumen, että hän tuli sairaaksi eikä voinut esiintyä. Tämä oli kovassa kuumeessa, niin me otettiin entinen koulukaveri Jukka Partanen, oli mun pikkuveljen luokalla koelysiossa. Jukka Partanen tuli ja oppi ne päivässä ne kappaleet, mitä meidän piti sitten soittaa. Ja Veijo Haanpää oli siellä näyttämön takana, ja kun me oltiin osamme soitettu, niin poika oli terve. Näin kova esiintymiskuume. Mutta mulla ei ole ollut esiintymisestä muuta kuin tällaista iloa, että se on ollut mulle niin kuin hauskaa, mieluisaa. Ja samalla lailla suhtautuu mun tämä nuorimmainen nyt sitten tuossa viulunsoitossa, että hän mielellään esiintyy ja hän on soittanut jo ympäri maailmaa Amerikan Virginiasta, jos mennään länteenpäin, ja Hongkong idässä. Ja sitten kaikki tämmöiset Moskovat ja Budapestit ja Tukholmat ja muuta tällaista, Espanjat, hän on mielellään esiintynyt. Jaa. No mites ilmeisesti yleisö tykkäsi teistä kovasti? Joo, siellä aluksihan me oltiin semmoisia hymyileviä, hymyileviä poikasia. Jaa. Ja sitten soitettiin sellaista musiikkia, mistä ihmiset tykkäs. Ja kun itse en ole ollut koskaan mikään huippumusikaalisuus, niin mä olen osannut sitten niin kuin junailla johdattaa tämän orkesterin kokoonpanon mukaisen musiikin sellaiseksi, että se on miellyttänyt minua, ja mä olen ollut niin kuin makutuomari niin kuin yleisön puolelta. Joo. Et sillä lailla. Ja sitten silloin kun me näihin orkesterikilpailuihin valmistauduttiin, niin nyt jälkeenpäin mä olen monta kertaa miettinyt, että minkä takia piti ottaa uusia kappaleita ja alkaa niitä harjoitella sitten kilpailua varten ja tehdä niistä kappaleista niin vaikeita, että se oli niin kuin osittain tuurilla, että ne saatiin soitettua oikein. Että miksei sitä voitu ottaa niitä kappaleita kilpailuihin, joita vaikka keskellä yötä unissaan olisi herätetty, että hei, nyt tämä pitää soittaa. Joo, mitkä osas varmasti. Niin, ne osas varmasti, että harjoiteltiin viikko kaupalla semmoisia, niin kuin esimerkiksi Benny Goodmanin orkesteri oli meidän yksi esikuva, niin semmoinenkin kappale kuin Slipped Disc. Joo. Niin siis semmoinen aivan huippuasia, jonka Untamo Korhonen sitten levyltä kopsas. Siihen aikaan Benny Goodmanilla oli Lionel Hampton vibrafonissa ja sitten se Charlie Christian oli se kitaristi. Ja itse hän soitti klarinettia, niin meillä oli juuri sitten se viulu ja klarinetti ja sitten se sähkökitara ja sitten vibrafoni, niin se oli sitten se kuulosti samalta. Niin. Ja toinen sen tapainen kappale oli se Benny Goodmanin Good Enough to Keep, eli sillä oli kai toinen nimi Airmail Special. Joo. Niin se on myöskin tällaisia, jotka kuulutti ihan semmoista brillieraus
tasolla, että kyllä se muistuu nyt näin haastattelun yhteydessä mieleen juuri, kuinka kivinen se polku oli ja kuinka tuota sitä esimerkiksi Käpylän työväentalolla, kun harjoiteltiin, niin sinne tuli vakoilijoita sitten niin kuin, muiden bändiin. Että kun nähtiin, että siellä on niin kuin kilpailevia muusikoita, niin me ruvettiin tangoa soittamaan heti siinä sitten ja sanottiin, että joo, että sehän on tanssiorkesterin kilpailu, että mehän soitetaan siellä täältä tangoa. Että piti niin kuin salaisuutena, että ettei ne saanut tietää, mitä me soitetaan. Kyllä, siihen mahtui paljon. Samanaikaisesti me sitten harrastettiin myöskin niin kuin tuommoista Dixieland-jatsia. Ja tuota, osallistuttiin jo tämmöisiin Dixieland-jats-kilpailuihin. Ja meillä oli, siihen aikaan tuli sitten meille klarinetistiksi Heikki Tiainen, joka oli aivan tällainen harvinaisuus. Hän oli soittanut jo pidempään niin, ja oli hyvä tällainen swing-jats-soittaja. Ja mä muistan, kun hän kerran mentiin Lahteen keikalle, niin kuinka hän sanoi, että hän antaisi vuoden, oliko se peräti 5 vuotta elämästään, jos hän osaisi soittaa niin hyvin klarinettia kuin Putte Wickman. Ja jolloin mä sanoin, että aloita nyt. Niin. Aloita ja anna nyt se 1 vuosi elämästäsi ja treenaat, niin susta tulee parempi kuin Putte Wickman. Että näin helppohan se on niin kuin olla viisas ulkopuolisena ja jälkeenpäin. Joo. Mites oli näitä kiinnityksiä, oli Haagan työväentalo ja Käpylän työväentalo ja sitten kesäksi Lammassaaressa ja muuta, mutta kiersittekö te sitten ympäri Suomea muualla? Joo, mutta vielä sitten tämmöinen mahtava paikka oli vuonna 1948 Velodromin lava. Joo. Tuossa Sofialehdon luona, jossa me soitettiin 1948. Silloin me osallistuttiin sitten orkesterikilpailuun ja tultiin silloin toiseksi. Ja sitten seuraavana vuonna kilpailut olikin sitten Hämäläisten talolla. Ja silloin me osallistuttiin peräti isoihin orkestereihin tällä sekaan kokoonpanolla ja sitten pieniin yhtyeisiin, vaan niin kuin pienemmällä kokoonpanolla ja molemmissa sarjoissa me sitten, ei kun isolla orkesterilla me voitettiin ja pikkuorkestereissa niin tultiin toiseksi. Jaa. Mikäs tämä iso sitten, kuinka iso se oli? No se ei ollut niin sanottu big band, vaan se oli tällainen just sekakokoonpano, mutta järjestäjät katsovat, että meitä on niin monta soittajaa, että me jouduttiin niin kuin vasteen omaa tahtoa niin kuin tähän isompien orkestereiden sarjaan. Mutta vaikka me soitettiin niin kuin tällaista niin kuin yhtyeen musiikkia juuri tällä sekakokoonpanolla. Vaikeeta sitä oli taistella sääntöjä vastaan sitten, että tyydyttiin siihen, mutta tehtiin hyvä työ ja niin kuin sanottu, niin 49 voitettiin Suomen mestaruus. Ja silloin sitten 49 meidät sitten jo kiinnitettiin Lahden suurlava tänne Teivaalan lavalle niin koko kesäksi 49 ja myöskin vuonna 50 me jatkettiin siellä sitten vielä toinen vuosi. Ensimmäisenä vuonna me asuttiin peräti Lahdessa. Oltiin vuokrattu sellainen puolikas huvila. Mutta sitten seuraavana vuonna ostettiin orkesterille ensimmäinen auto ja sitten ruvettiin kulkemaan autolla tätä Helsingin ja Lahden väliä. Joo. Miten olit siinä vaiheessa sitten jo niinku täysammattilainen, että sulla ei niinku sillä tavalla muuta? Oliko sulla päivätyötä vai tota? Oli päivätyötä, että mä tein, minähän vuonna me nyt aloitettiin ne
vakituiset ravintolasoitot, mutta Seiskari tuossa Kaisaniemen kadulla, joka on nykyisin joku hotelli Kumulus vai mikä se mahtaa olla siinä entistä Pohjoismaiden sähköntaloa vastapäätä, niin siinä oli Seiskari, siellä me soitettiin muun muassa, niin me soitettiin kai useampi vuosi, mutta muun muassa olympiakesänä. Jaa. Vuonna 52, silloin kun Coca-Cola tuli Kaisaniemeen, niin me tauolla juostiin jonoa Coca-Cola-pulloa jonottavaa. Kaisaniemen puistossa myytiin kokista. Jaa. Missä pikkupulloissa. Sitten me siirryttiin Espilään. Ja vielä Espilän aikanakin niin mä olin päivätyössä. Päivätyössä ja joka ilta sitten soittamassa, että mä tein. Oletko se siellä isässä liikkeessä? Joo, joo. No, mä päivisin hopeoin peilejä ja kehystänyt tuhansia tauluja. Ja sitä kautta mä opin tykkäämään tauluista. Että esimerkiksi meillä on kotona nyt niin, että kun ihmisiä tulee, niin ne kysyy, että onko tämä joku galleria vai onko tämä teidän koti. Hyvää taidetta on seinät täysin. Mutta kymmenisen vuotta soitin joka päivä, tai joka ilta. Ja olin päivätyössä. Joo, ja sitten sunnuntaisin oli myöskin näissä ravintolassa siihen aikaan ne päivätanssit. Joo. Päivätanssit, että siinä oli, ei jäänyt paljon perheelle. Aikaa. Ei jäänyt paljon perheelle aikaa päivät töissä ja illat soittamassa. Joo. Aika rankkaa se varmasti oli. Ei, se oli ihanaa. Ai, ihanaa. Se oli niin, ihanaa. No oli nuoria jakso, niin. Joo, mulla oli semmoinen harras toive, että jos mä saan 2 poikaa ja elän 40-vuotiaaksi, niin sitten mun elämä on täyttymys. Ja nyt kun on 30 vuotta sen 40 vuoden päälle ja on vielä sama täyttymys ja aivan ihanaa elää semmoista perhe-elämää. Nyt en ole sitten sen jälkeen, kun Linnanmäeltä lopetettiin 73, niin sen jälkeen en ole ollut soittohommissa. Et siitä on nyt 25 vuotta. Tulee kohta. Niin. Joo, no joo. Mutta kuitenkin, no sä sanoit, että 10 vuotta olit päivätöissä, mutta jäit sä sitten päivätöistä pois ja rupesit kokonaan täyspäiväksi. Joo, joo, ja siitäkin mun on niinku kiittäminen, että musta tuli sitten niinku menestynyt orkesterin johtaja. Vanhempi veli rupesi niinku morkkaamaan mua ja puhumaan, että sulla vaan käy noita soittajia täällä ja sun aikas menee siinä, että sä suunnittelet jotain keikkoja ja kaikkea muuta, että tässä toiset saa tehdä töitä, että liike pysyy pystyssä. Ja tää oli nyt semmoinen episodi, jota ei kannattaisi mainita, mutta hän pelkäsi, koska mä olin niinku siellä myöskin siellä liikkeessä niinku asiakkaiden puolelta suosittu. Että esimerkiksi mä muistan sellaistakin, että meillä oli Gravy Kreutz, heidän perhe oli yksi meidän liikkeen vakituinen asiakas. Ja kun piti sitten valita ihmisille tauluihin kehyksiä, niin muistan kerrankin, kun mä kuulin, kun sieltä myymälän puolelta joku ihminen sanoi isälle, että eikö tämä nuori herra olisi nyt paikalla. Mielellään asioitaisi tämän nuoremman kanssa ja sitten mut haettiin sieltä valikoimaan ihmisille kehyksiä. Ja tämä vanhempi veli pelkäsi vissiin, että isä sitten jotenkin jättää minut niin kuin sen liikkeen johtajaksi. Kun kysyit sitä, että kuinka mä lopetin sen työnteon, niin se loppui kesken päivää, että mä olin hopeamassa peilejä. Mulla oli puukengät jalassa ja nahkainen esiliina edessä, koska siinä käytettiin kemikaaleja siinä. Niin mä potkin ne kengät jalastani ja otin nahka esiliinan pois ja sanoin isolle veljelle, että ei tää tän vaikeampaa ole. Että kenttä on sinun ja pistin nahka esiliinan laulaa ja kävelin keskellä päivää ulos ja
lopetin sen ja rupesin sitten ihan vaan niin kuin ammattimuusikkona toimimaan ja pyörimään. No mites tää sitten, kun sä rupesit täysin ammattimuusikkoksi, niin miten sun mielestä nämä palkkiot, että tuliko sillä sitten perhetoimeen hyvin? Joo, meillä oli vähän niin kuin toi valtion leipä, että se oli kapea, mutta se oli pitkä. Että meillä oli aina työtä. Aina oli työtä? Aina oli työtä, osittain sen takia, että oltiin vähän niin kuin alehinnoilla liikkeellä. Että miten se sanotaan, sanonta on, että enempi menee, mutta vähempi piisaa. Mm. Ja meillä oli tyytyväisiä soittajia. Sitten liikkeen asiakkaina oli muun muassa ajamiehen omistajat. Ja samaten liikkeen asiakkaina oli sen Seiskarin omistaja. Jaa. Olympiapainija Einari Örn. Niin sillä lailla, kun hän oli siellä meillä liikkeessä, niin mä rupesin puhumaan, että mä soitan, että olisiko töitä. Joo, ja että sitten, sitä kautta niin kuin tuli niin, sitten. Joo. Ja samalla lailla niin ajanmies rupesi vaatettamaan meidän orkesteria. Meillä oli sitten sopimus. Joo. Sopimus, että saatiin 2 kertaa vuodessa, 2 vuodessa niin teetetyt puvut. Mm. Sillä vaan, että sitten rintataskun päällä luki se ajamies ja semmoisen vaakunan, missä oli sitten LL. Joo. Niin ajamiehen vaatteissa. Ja sitten mainoksissa sitten luki, esinymme kruunuasuissa tai jotain tällaista. Että se, joo, että siitä näki, että se on sitten... Niin, no niin. Oli joku vanha kuva. Tässä on tällainen seinämainos, suosituin tanssiorkesteri Helsingissä, Linnanmäen ja Messuallin hoviorkesteri. Leo Lindblom valloittaa tanssiyleisen nyt. Ja rupesit niinku täyspäiväiseksi ammattilaisiksi. No kiersittekö te silloin sitten ympäri muualla Suomea vai oliko teillä niinku sovittu täällä johonkin tiettyihin ravintoloihin ja Linnanmäelle ja nää tämmöset, että oliko tää enemmän tässä Helsingissä pyörimistä? Kyllä, me soitettiin esimerkiksi 50, olisiko se nyt ollut sitten 55-54, niin Pohjan hovissa oltiin vakituisesti. Ja sekin oli niin mukava sopimus, että minäkin sain sen aikuisen perheen, 2 poikaa ja vaimo, niin asuttiin hotellissa ja täysi ylöspito, ruuat ja suksetkin oli talon puolesta vielä. Niin, että se oli talviaikaa sitten. Se oli huhtikuu. Joo. Muun muassa se, sitten vappuaatto oltiin siellä ja sen aikuinen hotellin johtaja olisi maksanut meille 2-kertaisen palkan, jos me oltaisiin jääty kesäksi. Ja hän vielä houkutteli meitä, että päivisin te voitte käydä kultaa huuhtomassa ja sitten iltaisin soitatte. Mutta sulla oli kuitenkin ilmeisesti aina tämmöisiä niinku pitempiä sopimuksia aina yhteen paikkaan, ettei niinku joka ilta eri paikkaan. Olihan meillä vuosikausia, talvikaudet kierrettiin. Niin, talvikaudet oli. Niin, talvikaudet kierrettiin orkesterilla sen jälkeen, kun ravintolasoitot oli lopetettu, niin kyllä me käytiin esimerkiksi niin, että lauantaina soitettiin Limingan nuorisoseuratalolla, ajettiin sinne talvipakkasessa. Jaa. Jyväskylässä pysäytin auton ja kävin ostamassa huopikkaat koko takapenkkiläisille. Ettei varmaan tälle. Niin. Ja siellä soitettiin Limingassa lauantaina, sieltä ajettiin yöllä, tai ajoin, mä olin se, joka oli ratissa aina. Joo. Niin ajoin takaisin ja tultiin aamuvarhaisella oltiin takaisin Helsingissä ja sitten lähdettiin Vuokseniskalle sunnuntai-illaksi soittamaan. No niin. Joo, että kyllä sitä kiertämistä tuli. Kyllä. Joo. Miten onko sun orkesteri levyttänyt koskaan? Ollaan me levytetty, mutta se on,
se on niin kuin huono juttu, että mulla ei ole yhtään Leo Lindblom-orkesterin levyä. Tällessä. Niin, omakustannuksena tehtiin levytukun kautta, levytukun merkeille Seija Simolan ensimmäiset levyt ja myöskin Sami Babitsi, niin Sami Boy, hän oli meidän orkesterissa Sami Boy nimellä. Ja niistäkään kappale, niistäkään mulla ei ole kumpaakaan. Markus Allanin kanssa tehtiin Markus Allanin ensimmäinen levy Sokeripala tangona Fazerille. Se on Leo Lindblomin orkesteri. Radiossa oltiin aikoinaan siellä 40-luvulla, niin oltiin koessoitolla, että päästäisiin tekemään radionauhaa. Ja ei se sitten mennyt lävitse se nauha osittain näin jälkeenpäin kuulin. Että sen takia, että kun se äänittäjä osasi soittaa viulua ja tiesi viulun soitosta ja näki, että Untamo Korhonen soittaa kolmella sormella, niin katsottiin, että me ei olla tarpeeksi ammattitaitoisia. Ja. Mutta sitten kun 1949 voitettiin se Suomen mestaruus, niin radiosta soitettiin ja pyydettiin tulemaan sinne sen tekemään ohjelmaa ilman koesoittoa. Ja teitte sitten sen? Tehtiin, ollaan tehty monta radio-ohjelmaa, joista ihme kyllä niin on ihan viime aikoina tullut jotain 50-luvulta, niin soitettukin. On. Aha. Kaivettu radion arkistosta ja muun muassa tämmöinen lattarikokoonpanolla. Meillähän vähän teetin. Niin, me ollaan niitä harvoja orkestereita suomalaisista, jotka siihen aikaan kelpasi esimerkiksi Kalastajatorpalle. Siellä me soitettiin 50-luvulla niin koko kesä. Kalastajatorpalla oli yksi semmoinen espanjalainen just semmoinen lattaribändi, jolla oli ne hienot vaatteet. Niin lainasin sellaisen yhden puseron ja teetin sitten meille oikein koko orkesterille. Ja sitten se oli juuri meille niin kuin, sanoisiko, taloudellinen ratkaisu, että kengistä sukista lähtöisin, niin soittajilla oli orkesterin puolesta vaatteet. Että ei tarvinnut niin kuin itse kustantaa. Ja siitä oli sitten semmoinen hyöty myöskin, että jos joskus joku jouduttiin vaihtamaan tai ottamaan joku vikariantti johonkin kohtaan, niin yleisölle se vikariantti ei koskaan näkynyt, koska ne oli aina samanlaisissa vaatteissa. Näin. Se oli niin kuin taktista. Mitäs, onko sulla näitä TV-esiintymisiä sitten ollut? Oli. Me muun muassa semmoista lattaria soitettiin niin, että se oli juuri mistä mä äsken kerron, että tuli radiosta nauha. Niin siinä sen nauhan soittaja siinä ohjelmassa, se oli kai se Pihapihlajan alla, joku tällainen ohjelma. Tiedän. Niin siellä kerrottiin, että tämä on radion arkistossa tehty televisioesiintymistä varten. Ja toisin sanoen, me oltiin kai siihen aikaan sitten ensimmäinen bändi, joka soitti playbackinä. Et me oltiin radiossa Fabianin kadulla nauhoitettu ja Pasilassa me soitettiin niin, että me matkittiin sitä soittamista. Ja se tuli sieltä nauhalta. Ja se tuli sieltä radion nauhalta. Ja me harjoiteltiin sitä Espilässä peilien edessä niin, että me kuunneltiin sitä nauhaa. Ja sitten, niin, että se näytti todellisuudessa sitten kanssa. Ja tämä oli ihan tällainen, en mä tiedä mistä mä näin hulluja ideoita sainkaan, mutta se koko se idea oli niin kuin lähti minusta, että eihän television äänitykset ole niin hyviä ja muuta, että tehdään se näin ja näin ja niin se tehtiin. Ja hyvin meni. Hyvin, ja sitten telkkarissa me oltiin jo sitten siihen aikaan, kun oli Tesvisio siellä Albertin kadulla. Niin siellä oli näitä ajamiesshowta, Repe ja Eemeli, niin niillä oli semmoinen vakituinen
ohjelma. Se tuli kai viikoittain. Tämmönen, se oli Helismaan kirjoittamia sketsejä ja juttuja, ja me oltiin siinä sitten niin kuin kotiorkesterina ja se oli sitten sellaista, kun se Tesvisio touhu nyt sitten silloin oli, että milloin me oltiin joku skoobaribändi ja milloin me oltiin jotain muuta, että saadaan sen tilanteen mukaan. Joo. Mutta kyllä me todella ollaan Suomi kierretty niin ristiin ja rastiin, niin kuin nyt suositulle orkesterille lankeaa, että se oli toisaalta piti ottaa kaikki keikat, mitä sai, toisaalta oltiin sen verran suosittuja, kuuluisia, että pikkusen pystyi valkkaamaan ja järkkäämään niin, että myöhemmin esimerkiksi, jos lauantaina oli Imatralla keikka, niin soittamalla Lappeenrantaan järjestäjille, että me voitaisiin sunnuntaina, kun me ollaan lauantaina siellä. Ja siellä. Joo, ettei tarvitse ajaa hirveän pitkiä matkoja edestakaisin. Ja tällä lailla meistä tuli sitten 60-luvulla, niin uskallettiin sanoa, että me ollaan Lappeenrannan suosituin orkesteri. Meillä oli kerrankin perjantaina siellä keikka, lauantaina keikka ja sunnuntaina keikka. 3 keikkaa eri paikoissa Lappeenrannassa. Joo. Kolmena peräkkäisenä päivänä. Joo. Siellä oltiin suosittuja. Joo. Tuota noin. Mites olet soittanut pitkään ja paljon ja kaiken näköistä, niin oletko itse koskaan säveltänyt? Sillä lailla, että mä olen antanut, en ole nuotinkirjoitustaitoinen, mutta esimerkiksi sovituksiin ja myöskin sävellyksiin. Ja muun muassa Suomen mestaruus noissa tanssikilpailuissa, niin oli mun sävellys Ajanmies Special. Se on tämmöinen riffityylinen kappale. Niin ja vaikutin sitten niin kuin tähän tämmöiseen säveltämiseen, että tämä Untamo Korhonen, joka oli hyvä nuotinkirjoittaja, niin hän sitten niin kuin kirjoitteli ylös näitä tämmöisiä ideoita. Niin. Joo. Ootko koskaan sitten opetustyötä tehnyt? Opettanut nuoria rumpaleita tai? Joo, pienemmässä määrin. Ihan ei millään lailla niin kuin ammattilaisena, vaan niin kuin olen opettanut muutamia rummuttamaan. Muun muassa tämä mun poika, niin se on aikamoinen rumpali sitten. Niin, että on saanut isältä opit. Niin, tähän nyt sitten on taas niin kuin huomattavasti musikaalisempi kuin isänsä, koska hän on ollutkaan, että se soittaa kosketinsoittimia ja nyt viimeinen villitys on, että hän soittaa nyt sitten alttoja ja tenori saksofonia. Joo. Ja käy Sibelius lukiota ja ollut sitten tuolla Sibelius Akatemian siellä avoimen yliopiston puolella sovittamis ja sev-sov, niin kuin ne sanoo nykyisin, vaan että kaikki nämä on niin kuin lyhennyksinä. Joo, kun sun bändi oli silloin niin todella suosittu täällä Suomessa, niin kävittekö te koskaan missään muualla esiintymässä kuin Suomessa? Joo, yhden suomalaisen radio-ohjelman jälkeen oli tullut kirje Lathis Radio niin Bergenistä, Norjasta. Joo. Ja se toimitettiin se kirje sitten Lathis Radiosta niin meille, joka johti sitten kirjeenvaihtoon ja niinhän me sitten lähdettiin 52 kevät-talvella niin Osloon ja Bergeniin ja tehtiin muun muassa radio-ohjelma Oslossa ja soitettiin siellä Oslossa Chat Noirissa Musta kissa ja sitten Bergenissä oli ja siihen niissä konserteissa niissä oli aivan huippujätkät sitten niin kuin sieltä
norjalaisia. Norjalaisia ja muun muassa semmoinen siirtyvä sitten Ruotsiin, ihan Ruotsin huippubändeihin näitä Mikkel Flagstad ja Andreas Kjold, semmoiset kaverit. Mutta tämä Flagstad, niin hänen, onko se nyt äiti tai isosisko, niin oli kuuluisa oopperalaulaja. Aha. Että tuota, tällaista siihen on mahtunut. Ei me varsinaisesti, yhdessä vaiheessa suunniteltiin tämmöiselle laivakiinnitystä. Jaa. Tuonne Amerikan linjalle. Ja, ai ihan Amerikan linjalle, joo. Joo, ja sitten oltiin Islantiin menossa kerran vakituiseksi. Silloin kun Valto Laitinen oli meillä pianistina ja hän sitten vaan totesi, että se Islanti, että eihän siellä ole kuin vähän yli 100 000 asukasta, että eihän siellä voi niin kuin minkään semmoista karjääriä niin kuin rakentaa. Joo. Ja tuota, tosta kun äsken puhuit sitä, että teillä oli pitkäaikaisia sopimuksia, niin tuota, tässä mulla on just Lastenpäivän säätiön suosituskirjettä Valtion säveltaidetoimikunnalle. Niin tuota, siinä kerrotaan, että Leo Lindblomin orkesteri kiinnitettiin Linnanmäen orkesteriksi aluksi koeajalla kesäkaudelle 1956. Koska orkesterijohtaja Leo Lindblom osoittautui ammatiltaan kyvykkääksi ja korkealuokkaiseksi taiteilijaksi, saavutti hänen orkesterinsa myös yleisömme suosion. Näin ollen uusimme Leo Lindblomin sopimuksen vuosittain useaksi kaudeksi. Huvipuistomme lopetettua tanssipaviljongin siirtyi Leo Lindblom orkesterin ja säästysorkesteriksi niin sanotulle ulkoilmanäyttämölle, jossa Leo Lindblom oli jo aikaisemmin esiintynyt aina tarvittaessa vaativissa säästystehtävissä. Samoin Lastenpäivän säätiö oli käyttänyt Leo Lindblomin orkesteria Piikokvarieteatterissa. Niin tässä sitten näin ollen voimme todeta, että Leo Lindblomin taiteilijavuora Linnanmäen huvipuistossa on toistaiseksi pitkäaikaisin muusikon uralla. Mm. Että me vuodesta 56-73 niin soitettiin Linnanmäellä joka kesä. Ihan joka kesä, joo. Että, mutta eipä tällainenkaan suositus sitten hellyttänyt tätä Valtion säveltaidetoimikuntaa, kun tuli lakonisella kirjeellä, että emme ole voineet anomukseen suostua. Niin, sä hait taiteilijaeläkettä. Mä hain taiteilijaeläkettä, kun kuulin, että käytännössä katsoin kaikki muusikot, jotka mun orkesterissa ovat soittaneet ja niin ovat vieläkin muusikkoina liikkeellä, niin kaikki ne on saaneet taiteilijaeläkkeen, vaikka ovat huomattavasti nuorempia, niin mä katsoin, että kyllä nyt pitäisi niin kuin mullekin kuulua tämmöinen taiteilijaeläke. Mm. Tässä on LL-yhtyeen messuhallissa 10.3.46. Siinä on just Untamo Koronen, Olavi Lehtonen ja Veijo Haanpää. Orkesterikilpailun jälkeen vuonna 50. Joo. Toinen sija Suomen mestaruus kahdessa sarjassa. Siinä on Jukka Partanen, Olavi Lehtonen, Heikki Tiijainen, Leo Limunut, Tuomo Turpeinen, Esko Pajamies, trumpetin soittaja ja Untamo Korhonen. Ja siinäkin meillä on niin kauniit ajamiehen vaatteet. Joo, kyllä. Tuota noin, kun sä puhuit tästä taiteilijaeläkkeestä, niin ootko sä yleensä mitään muita apurahoja hakenut sitten? En. Että on kerta se ensimmäinen. Ja joo, ja sitten nuorena sitä oli niin asennoitunut, että ei esimerkiksi tullut otettua tämmöistä yrittäjäeläkettä. Niin. Mutta taas sekin on niinku paradoksi, se yrittäjäeläke, koska vaikkin töissä. Niin. Aina meillä oli työnantaja, mutta siihen aikaan ei ollut tätä taiteilijaeläkettä. Ei ollut taiteilijaeläkettä, mutta myöskään ei ollut tuota, ei ollut tätä
työeläkelaki oli sellainen, että jos työsuhde oli alle 6 kuukautta, niin työnantajan ei tarvinnut maksaa sitä eläkemaksua. Sitten myöhemmin se tuli, niin kuin putosi kai 3 kuukauteen, 6 kuukaudesta. Ja sitten myöhemmin se putosi sitten niin kuin kuukauteen. Et esimerkiksi kun Linnanmäellä me oltiin koko kesä, niin ei siitä tullut 6 kuukautta. Vasta ihan viimeisinä vuosina Linnanmäeltä kertyi niin sanottua lelliä, lyhytaikaista eläkerahaa, että mun eläkkeet on 1300 markkaa kuukaudessa ja sillä pitäisi sitten elättää perhe ja tulla toimeen. Mm. Mutta että jos olisi otettu tällainen yrittäjäeläke, niin sen olisi saanut itse määrätä, kuinka suuret maksut. Joo, kyllä. No mites sä sanoit, että 73 vuoden jälkeen et ole enää soittanut ollenkaan? Mitä sä sitten rupesit tekemään? Mä rupesin tennisvalmentajaksi. Kurssitutin, kävin Svullin oikein valmentajakoulun ja sitten Tennisliiton tennisvalmentajakurssit ja koulut ja mulla on oikein viralliset tennisvalmentajan paperit ja mä sitten valmensin maksua vastaan tennistä niin kuin ryhmäopetuksena, jolloin kyllä lailla pääsi sitten samanlaisiin hankkeisiin kuin soittajana. Joo. No mitäs mieltä sä oot nyt suomalaisen jatsin tai yleensä suomalaisen, no lähinnä jatsista nyt puhutaan, niin suomalaisen jatsin tulevaisuudesta? Kyllä kai se on hyvä. Ainakin mä kunnioitan näitä soittajia, että kyllä ammattitaito nykysoittajilla on huomattavasti suurempi kuin mitä se oli siihen aikaan, kun me nyt oltiin areenalla ja me luultiin, että me ollaan ammattitaitoisia, mutta kyllä ne tulokset, mitä nykyisin noin nuoret soittajat saa aikaa, niin kyllä se on hienoa. Mm. Mutta nythän se hienous, se tulee jo. Esimerkiksi tuosta olen seurannut omaa poikaa silloin, kun se meni alaluokalle. 79 syntynyt poika, kun se meni alakouluun, niin heti sitten niin kuin tämmöiseen musiikkipainotteiseen. Samaten ala-aste oli koko ajan musiikkipainotteinen. Yläaste samalla lailla, se oli Kruunuhaan yläaste. Roihuvuoren ala-aste oli musiikkiluokka. Kruunuhaan yläaste oli musiikkiluokka. Mm-hmm. Koko ajan musiikkia siellä koulussa. Joo. Nyt sitten Sibelius-lukiossa hän soittaa siellä sinfoniaorkesterissa, joka on niin hieno orkesteri, että siis kerta kaikkiaan, kun mä kuulin ensimmäisen kerran, niin mä en uskonut todeksi. Kaikki siellä pasunat, trumpetit, huilut, fagotit, oboet ja täydet viulusektiot ja patarummut ja kontrabassot, sellot, kaikki, niin puhtaasti täysin ammattitaitoista porukkaa. Pienestä pitäen opettaa. Näin. Mutta se, että samanaikaisesti mulla on se käsitys, että kun pienestä pitäen opetetaan, niin pienestä pitäen ei pakoteta. Että se on ihan omasta halusta sitten. Se tulee, se kasvaa. Ja nyt kun poika oli tähän haastatteluun kuulunut, poika kun oli nyt Oriveden opistossa, siellä Klementti-opistossa, nyt semmoisella 15 päivän musiikkileirillä, missä oli myöskin sinfoniaorkesterin soittoa. Niin siellä oli Hannele Segerstam, hänen opettaja viulussa, ja sitten oli joku Jussi Lähde tai joku tällainen oli kapellimestari siinä sinfoniaorkesterissa. Pekka Kuusisto oli solistina, niin poika sai siellä sellaisen herätyksen, että kun se tuli sieltä, niin se soittaa 3 tuntia viulua päivässä, eikä se ole tehnyt sitä 13 vuoteen koskaan ennen. Että se oma halu, nyt sitten hän onnistuttiin saamaan hänet vielä tämmöiselle mestarikursseille Etelä-Ruotsiin, missä oli, kun hän tuli sieltä, mä kysyin, että no oliko se nyt sitten hyvä se kurssi?
ei se ollut hyvä, se oli maailmanluokkaa. Mm. Et siis siellä oli kuulemma aivan huippu. Ja hän 5 tuntia päivässä soitti siellä Ruotsissakin viulua. Että kyllä kai se nyt sitten kantaa jotain hedelmää. Samanaikaisesti hän kuuntelee illalla, nukahtaakin siihen, että korvalaput on korvilla ja kuuntelee jotain Michael Breckeria tai jotain muuta tällaista, siis näitä huippusaksofonisteja ja näitä bändejä. Samanaikaisesti meillä on toisessa talossa alakerrassa niin kaikki soittovehkeet teineen päivineen, niin pojalla on sitten niin kuin siellä sitten tällainen mahdollisuus. Ei, bändi, niillä on bändi, että sieltä koulusta on muutamia poikia siinä ja sen Silvai, musiikkiopiston Silvain poika on laulusolisti, oli yhteen aikaan rumpali, mutta ne otti nyt paremman rumpalin sinne sitten ja ne järjestää sitten niin kuin tämmöisiä näytöksiä ja muuta, että se on kohti elävää tulevaisuutta. Joo, eli ilmeisesti sä pysyt niin kuin musiikin mukana nyt tämän poikas kautta, vaikka et itse enää soitakaan. Joo, tässä on muun muassa pikkupaperi näissä samoissa eläkeperutuksissa. Niin suositus Itä-Helsingin musiikkiopisto rehtori Jeesa Silvai on antanut todistuksen. Itä-Helsingin musiikkiopiston rehtorina suosittelen ja pyydän, että muusikko Leo Lindblom saisi taiteilijaeläkkeen. Itä-Helsingin musiikkiopiston toiminnassa 80-luvulta lähtien vaikuttanut Leo Lindblom tunnetaan koko itäisessä Helsingissä henkilönä, joka aktiivisen esiintymisen lopetettuaankin on osallistunut kulttuurielämään ja osoittanut varttuneella iälläkin olevansa täysiverinen taiteilija. Häntä kunnioitetaan muusikkona ja ihmisenä, joka kaikin tavoin tukee nuorisomusiikkikasvatusta. Joo. No, et sä itse kaipaa soittamaan enää? No, synttäreillä mä menin sitten, kun ne jammarit kuulutti, että nyt tulee maestro itse rumpujen ääreen. Ja nyt soitetaan Lady Be Good. Joo. Ja siinä oli sitten Paavo Partti, joka oli meillä orkesterissa aikoinaan, ja Kalevi Dahlman ja Asa Savolainen ja sitten tämä kitaristi nyt, Jorma Lamppu oli siinä pianistina, niin soitettiin sitten sitä, ja mä sitten sen kappaleen aikana sanoin, että hei, sit kun kaikki koorukset on soitettu, niin sitten Paavo ja minä otetaan duetto. Joo. Ja siis pelkkä rummut ja klarinetti. Ja ihmiset meni aivan sekaisin, ja nämä soittajat. Ja se rumpali, en mainitse nyt nimeä, joka siellä oli tässä jamiporukassa niin kuin vakirumpalina, niin tuli mulle sanomaan, että ai, sä oot harjoitellut joka päivä, pitänyt taitoa yllä. Mä sanoin, että ai, kuinka niin? No, kun minä olin vähän aikaa soittamatta, niin multa meni 3 kuukautta ennen kuin mä sain taas rummutuksen menemään. Ja sähän rummutit ihan niin kuin näin. Niin mä sitten sanoin, että kuule, mä en ole 20 vuoteen edes koskenut rumpuihin, mutta kato, lahjakkuudet on erikseen. Ja sitten mulle tuli todella niin ihmiset sanomaan, että miksi sä et? Että siis sähän on aivan huippu. Ja paras kehu, minkä mä sain, kun mä kuulin, kun mun poika sanoi jollekin, mä en ole tiennyt, että isi on noin hyvä rumpali. No, se on kyllä hyvä kehu. Kyllä. No, tämmöiseen hyvään kehuun onkin hyvä lopettaa tämä haastattelu. Kiitos oikein paljon, Leo. Kiitos, kiitos. Eli nyt viikkoa myöhemmin jatkamme edelleen Leo Lindblomin kanssa, eli 25.8.1997. Ja sulla silloin unohtui muutamia asioita ja halusit vielä palata. Joo, silloin kosketeltiin tällaista kysymystä, kun ollaanko me soiteltu ulkomailla. Ja mainitsin semmoista 52 tapahtuneesta Norjan kiertueesta jo Oslossa ja Bergenissä, niin siinä yhteydessä multa unohtui se, että meillä oli yhdessä vaiheessa
melkein vakituisia esiintymisiä Ruotsin puolella, Tukholmassa, Tukholman ulkopuolella sekä myöskin sitten ihan sisämaassa semmoisilla paikkakunnilla kuin Burlänge ja Ludvika ja Burros ja tällaista. Missä oli paljon suomalaisasutusta. Ja niissä sitten käytiin näiden laulusolistien kanssa yhdessä vaiheessa todella, että meillä oli, ei nyt voi sanoa viikoittain, mutta hyvin, joka toinen viikko. Joo, hyvin, hyvin usein ja niitä soittoretkiä me sitten käytettiin samanaikaisesti alkuaikoina instrumenttien hankintoihin, koska Ruotsissa siihen aikaan oli huomattavasti paremmin saatavana puhaltimia rumpuja ja jopa ensimmäiset Lovri-urut ostin sillä lailla, että ne oli etukäteen lehti-ilmoituksen kautta jo ostettu ja sitten kävit hakemassa. Niin, mutta siihen aikaan se oli aika jännä, että kun soittajat lähti matkalle, niin jokaisen passiin piti kirjoittaa ne instrumentit ja kaikki tavarat, mitä oli mukana. Ja silloin piti sitten tehdä näin jälkeenpäin sanottuna fuskua, että esimerkiksi mä otin ison riskin, kun kirjoitin omaan passiini Lovre-jurut ja mulla oli tyhjä vanerilaatikko. Takas tullessa sinne vanerilaatikossa oli sitten ne urut sitten. Niin. Joo, se oli lähinnä just, että ei saanut tuoda maahan vai? Näin oli, että niille olisi pitänyt hankkia niin sanotut lisenssit siihen aikaan. Joo, tämä oli nimenomaan 50-luvulla. 50-luvulla, joo. Joo. Mutta se, että näitä instrumentteja saatiin hankittua, niin se oli yksi syy, minkä takia me sitten sinne Ruotsiin mielellään mentiin. Ja muissa maissa nyt ei ollut sitten... Mulla olisi ollut 11 seuraava haastattelu, niin mutta ei pääsekään nyt sitten. No, koitetaan pitää kuitenkin sellainen pikainen tahti ja täydennetään näitä asioita. Samaten ihan siitä omasta muusikon uran alusta, josta äsken tuossa Haaviston kanssa totesin, että siitä on yli 50 vuotta, niin se tuntuu näin jälkeenpäin niin kuin... Hurjalta. Niin hurjalta. Ja samaten, että silloin kun me mentiin Linnanmäelle vuonna 1956 ensimmäistä kertaa, jos joku olisi sanonut, että te olette siellä 18-19 vuotta, niin mä olisin nauranut tällaiselle väitteelle. Mutta sitten jälkeenpäin ne vuodet menivät hyvin nopeasti. Mutta mulle on jäänyt ikään kuin hämäräksi se, että aloitinko mä ihan niin kuin ne ensimmäiset soittamisen yrittämiset niin kuin jo kouluaikana. Koelyseota kävin ja mun luokalla oli Valto Laitinen, joka oli siihen aikaan iso tähti. Ja muun muassa oli koulutanssit, missä sitten Valto Laitisen yhtye soitti. Et sen mä muistan niin kuin sen tilaisuuden meidän koulun juhlasalissa. Joo. Ja sitä en muista, että joko silloin mulla oli niin kuin tätä rumpua. Kipinää oli, mutta että oliko mulla mitään konkreettista. Mutta sitten ihan myöskin tähän alkuun, että sen lisäksi, että nyt tätä omalla kaveriporukalla sitä soittamista opeteltiin, niin muistan tämmöiset ensimmäiset todelliset omat soittamiset, niin se oli Adlonissa siihen aikaan, kun Adlonissa soitti tällainen Ivanovitsien veljesten tällainen klassista musiikkia soittava yhtye, joka niin kuin ravintolassa soitti sitten. Ja sitten se orkesteri lisättiin rummuilla ja trumpetilla myöhäisemmäksi illaksi, jolloin siellä oli tilaisuus tunnin tansseihin. Joo. Ja tähän tämän Adlonin mä muistan aina, että kuinka mä olin niiden vanhojen pappojen kanssa sitten niin kuin
semmoisena rippipuku päällä ensimmäiset keikat. Ja sitä mä en muista, kuinka mä Liisan kadulta, missä mä siihen aikaan asuin, niin miten mä ne rummut sinne raahasin, koska silloin kun me esimerkiksi Käpylän työväen talolla soitettiin 46 ja vähän sen 47 puolella, niin raitiovaunu Liisan kadun, Snellmanikadun kulmassa oli pysäkki ja raitiovaunu K, Käpylä, niin siihen Raitsikan sillalle kerättiin kaikki ne rummut ja bassot ja vehkeet ja tavarat ja sitten raitiovaunu Käpylässä ja sitten taas pysäkillä pois ja sitten kannettiin ne sieltä. Joo. Niin tätä en muista, että kuinka mä sieltä Adlonista ne rumpuni sitten pois toin. Ja sen mä muistan, että kuinka meille annettiin hienoa ruokaa sitten siellä semmoisessa paussihuoneessa saatiin sitten syödä. Ja sehän oli sitä aikaa, jolloin vielä... Kaikki oli kortilla. Niin. Ja sitten tällaiset ulkopuoliset orkesterit, joissa mä sitten soitin, niin oli Pei Manuel esimerkiksi soitti Klippanilla. Ja Olavi Virta oli laulusolisti. Ja mä aina muistan, kun hän lauloi sitä tangoa, jossa hän lauloi sillä lailla, että siinä oli rumpali, niin piti olla tarkkana vaan jumputtaa sitä omaa tahtiansa, koska hän jakoi sillä lailla, että ne sävelet menivät niin kuin omalla sovituksella. Ja sitten samaten niin näistä Manuelin veljeksistä, Jack Manuel, Pei Manuel, niin oli sitten Al Manuel, kuuluisa orkesteri, jossa myöskin olin rumpalina. Muun muassa juhannuskeikka. Nyt tässä juuri yhtenä päivänä löysin matkustusluvan raja-alueelle, kun oli juhannuskeikka Karhulassa ja Inkeroisissa ja sitten jossakin siellä Miehikkälässä. Et kolmella paikkakunnalla oltiin soittamassa, niin siihen aikaan piti olla... Sinne raja-alueelle matkustuslupa. Niin. Joo. Että kaiken näköistä kummallisuutta ihan niin kuin samassa yhteydessä löysin viinakortin, joka piti olla ennen vanhaa valokuvalla varustettu viinakortti. Joo. Niin, joka tapauksessa niin ensimmäinen tällainen kosketus musiikin äänitykseen niin tapahtui sillä lailla, että kun meillä oli Untamo Korhonen viulistina ja Veijo Haanpää kitaristina ja Olavi Lehtonen, niin käytiin sitten tämmöisessä Äänitoisto-niminen firma tuossa Väinämöisen kentän luona, niin yksityiskodissa, niin siellä oli sitten tällainen levytysmahdollisuus, jossa me käytiin sitten soittamassa tällainen Just a Gigolo-kappale, mutta sillä lailla kun sen Sven Asmusseen soitti, että se oli siis semmoinen kaunis, romanttinen slovari, eikä mikään niin kuin nyt sitä... Niin Prima sitten. Niin, ja siellähän on siitä tehty tangoja ja vaikka mitä, mutta silloin semmoinen äänitoisto, jossa käytiin todella tämmöinen levy tekemässä, ja kyllä se oli niin kuin jännää sitten kuunnella tämmöistä isokokoista vahalevyä. Tämä oli 40-luvun puolella. Tämä oli 40-luvulla, että se oli joskus 46. Se on ikävää, että siinä on sellainen hämärä kohta, että mitä niin kuin tapahtui juuri silloin 45, 46, 47. Mä muistan hyvin tarkkaan, koska silloin mä olin laivastossa tammikuun 15. päivästä. Ja silloin kesällä kuitenkin meillä oli jo vakituinen esiintyminen Lammassaaressa. Joo, niin kuin sä kerroit sen aikaisemmin. Ja 48 oli sitten Kinopalatsi sellainen konserttipaikka ja kilpailupaikka. Ja siellä 48 me oltiin siellä kilpailussa, niin kuin aikaisemmin kerroin. Mutta myöskin sitten se Velodromin lava oli siihen aikaan se huomattavin tanssipaikka ja siellä me soitettiin 48 ja muutamissa valikoiduissa elokuvateattereissa oli sellainen
niissä alkumainoksissa niin valokuva orkesterista ja sitten mainos niin kuin siitä, että Helsingin suosittuin kesätanssipaikka Velodromin lava. Et se oli niin kuin aina elokuvan näytösten alussa tällainen mainos. Joo. Mä olin sen itse niin kuin kekannut tällaisen. Ja 49, silloin kun me oltiin voitettu sitten tämä Suomen mestaruus, niin silloin siirryttiin sitten Lahteen ja soitettiin siellä Teivalan lavalla koko kesä 49 ja sitten ne välttämättä halusi uusia sen sopimuksen seuraavaksi kesäksi ja sitten soitettiin myöskin 50 siellä. Mutta silloin me jo alettiin sitten myöskin soittaa näissä talvisaikaa niin kuin ravintoloissa ja sitten se meni sellaiseksi, että ravintola soitettiin myöskin kesällä. Ja ne alkoi todella siitä Seiskarista ja sen jälkeen Espillä, mutta siellä oli semmoisia paikkoja kuin ravintola Budapest ja se ei ollut sama kuin Hungaria, ravintola Hungaria ja tuota, Lukullus ja myöskin sitten Kaivohuoneella käytiin, mutta se oli niinku semmoinen merkittävämpi juttu jo, että me oltiin muistaakseni 54, niin tuota Kalastajatorpalla ensimmäistä kertaa, mutta myöskin sitten Kalastajatorpalla soitettiin vuonna 59 koko kesä. Joo. Ja se on sellainen historiallinen seikka, että keväällä joskus toukokuun tienoilla niin huhti-toukokuussa soi puhelin keskellä päivää ja sen aikuinen Muusikkoliiton, oliko se nyt sitten toiminnanjohtaja, Mauno Maunolan titteli, toiminnanjohtaja Joo. tai järjestösihteeri tai jokin tällaista, niin soittaa työlupakomitean kokouksesta. Ja siihen aikaan ulkolaiset soittajat tarvitsivat niin sanotun työluvan. Joo. Ja siellä oli kokous, jossa yhtyneet ravintolat, eli Alkon ravintolat, kai se nimi oli siihen aikaan, niin haki ihan jotain tällaista Barnabas von Goetzin vastaavaa tämmöistä kuuluisaa orkesteria koko kesäksi Kalastajatorpalle ja tuota, Muusikkoliitto ja SAK:n edustajat niin totta kai siihen aikaan vastustivat tällaista, niin siellä sitten tuli esille se, että Alkon edustaja sanoi, että emmehän me tarvitsisi ulkolaista ja työlupaa hankkia, jos meillä olisi esimerkiksi Leo Lindblomin orkesteri käytettävissä. Mm. Niin mulle soitettiin ja sanottiin, että nyt sun täytyy ottaa tällainen Kalastajatorpan koko kesän pesti, jolloin mä sanoin, että mullahan on keikat lyöty viikonloppuina kesäksi kiinni. Mm. No, kyllä sä osa junailet, kuinka junailet, mutta tää on nyt koko Suomen muusikkokunnan etujen mukaista, että saadaan estettyä ulkolaisen tulo. Ja niin me sitten otettiin tällainen pesti ja nämä meidän keikat meni sitten sellaiselle Broadway-orkesterille. Ja se Broadway-orkesterin mä niin kuin muodostin, mutta ei se ollut Leo Lindblomin orkesteri, vaan se oli Broadway-orkesteri. Mutta sä keräsit siihen muusikot ja... Joo, siihen tuli muun muassa Matti Oiling, joka siihen aikaan aloitteli rumpuja. Että minä ohjasin hänen alkujuttujansa niin kuin siinä ja meidän kotona se orkesteri sitten niin kuin harjoitteli ennen sit niitä keikkoja. Joo. Siinä oli sitten saksalainen Heinz Piesnack, Karl-Heinz Piesnack, joka oli Suomessa naimisissa, ja Kalevi Viitamäki muun muassa oli siinä bändissä. Ja tuota, niin se Broadway-orkesteri sitten Suomen Tupakan kustantamilla isoilla mainoksilla siihen aikaan, niin Suomen Tupakka pisti markkinoille tämmöisen uuden tupakkamerkin kuin Broadway, jossa oli semmoinen intiaani tytön kuva siinä tupakkaskin kannessa, ja ne isot tanssimainokset oli sitten se sama inkkari tyttö ja sillä lailla meni
tuli pehmonen lasku tähän, että me soitettiin kalastajatorpalla ja keikat tuli hoidettua. Joo. Silloin me sitten teetettiin todella ennen sitä kalastajatorpan koko kesän keikkaa niin tällaiset lattarivaatteet, jotka mä olin käynyt kopioimassa espanjalaiselta. Joo, niistä sä kerroit niin. Silloin. Jo. Ja tuota, sen esterin, sen lattarikokoonpanon valokuva tuli muun muassa nuotin kanteen, kun Belgiassa oli kustantamon Nazaire de Wolf, jonka säveltäjiin ja sovittajiin mä olin tutustunut Linnanmäellä, niin siellä oli joku tällainen cha-cha-cha sävellys ja sovitus, se oli siis niin kuin valmiit nuotit, niin sen sovitus nuotiston kannessa oli sitten tämä meidän lattaribändin kuva ja ne nuotit levisi sitten ympäri maailmaa. Niin, ja tuota, tästä samasta kustantamosta niin mä sain sitten aina ne uudet nuotit, mitä siellä oli. Ja sitten kun mä tutustuin tähän orkesteriin, se oli sveitsiläinen tällainen niin sanottu showbändi, mutta ne soitti siis niin kuin jatsia Linnanmäellä niin kuin ohjelmanumerona. Joo. Siinä oli saksalainen rumpali, belgialainen tämä saksofonisti, klarinetisti ja sveitsiläisiä siinä oli. Se oli siis täysin kansainvälinen eri maista se kokoonpano, niin tämä saksalainen rumpali järjesti niin, että mä sain maailman suurimmalta rumputehtaalta Sonorilta koko rumpusatsin ilmaiseksi. Et siihen aikaan Sonor-rumpuja ei tuotu Suomeen. Ja sitten vielä tämän rumputehtaan omistajan vaimo tuli Helsingissä käymään ja mä sitten häntä käytin näissä kaikissa musiikkiliikkeissä niin kun, esittäytymässä niin, että tällaisia Sonor-rumpuja osuus jonkun saada alkaa edustaa. Mm-hmm. Ja tuota, sitten tällaisistakin kontakteista oli se ilo ja hyöty, että me saatiin ajanmukaista nuotistoa ilmaiseksi. Joo. Siihen aikaan mulla oli oktetti, että siis kolme saksofonia, trumpettia ja pasuna ja rytmiryhmä. Niin tuota, meillä oli hyviä sovituksia ja soitettiin sellaista, mitä muut eivät soittaneet. Niin, muut ei olleet vielä saaneet. Näin. Joo. Ja tällä lailla vuodesta vuoteen niin kun aina vaan kehitettiin. Ja sitten se on jännä juttu, että siihen aikaan, kun käytiin niin kun tavallisissa tansseissa, niin se on varmasti tullut muissakin haastatteluissa esille, että bändit soitti niin kun silloin tällaista jammausjatkoa. Se oli loppujen lopuksi, niin se oli tanssivalle yleisölle, niin se oli mun mielestäni huonoa palvelua. Et siis niin kuin tällä lailla, että kaverit soitti niin kuin omaksi ilokseen ja toisten oli tyytyminen siihen. Ja tästä mä tein sitten niin kuin oman suunnitelmani silloin esimerkiksi 60-luvulla, kun nyt oltiin jo, sanoisiko, ammattilaisia, mm-hmm. niin me mentiin jonnekin tuonne Pohjanmaalle esimerkiksi, missä ei kukaan koskaan tanssinut ensimmäisen tunnin aikana, vaan siellä vaan niin kun oltiin niin kun jännittyneenä. Vähän niin kuin katseltiin ympärille. Niin, ja pojat niin kun katseli vaan sinne toiselle puolelle, missä tytöt seisoi seinustalla ja ei kukaan uskaltanut lähteä tanssimaan. Niin me kehitettiin ihan tällainen, mitä uskallan sanoa jopa, että minä kehitin sitten sellaisen tyylin, että meidän tällainen niin sanottu tanssikeikka, se alkoi sillä, että mä menin istumaan rumpujen taakse ja rupesin rummuttamaan ranta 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 tanta ranta tata tanta ra ranta tanta ranta tanta ja sitten tuli kaverit niin kuin siihen sisälle ja sitten me soitettiin tämmöinen tadi ta da ta da ta da ta da ta da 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 ta da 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 da
Ja kansa oli sitten ihan niin kuin äimänä, että haloo, haloo, että mitä tämä on. Ja oikein soitettiin joskus persialaisella torilla ja tällaista, että hämättiin. Kaikkea muuta kuin tanssimusiikkia. Aivan niin. Totta kai sitä voi tanssiakin, mutta niin. Ei se ollut tarkoitettu, vaan ja. Se oli tarkoitettu hämäämään. Ja sitten heti perään. Otti mustasukkaisuutta ja samalla mä hihkasin mikrofoni ja nyt kaikki tanssimaan. Kun tuli ensimmäinen tauko, niin järjestäjät tuli sanomaan, kuinka te voitte saada ihmiset tanssimaan ensimmäisen tunnin aikana? Eihän se ole tapa. Mutta että siis tällainen pieni kikka ja sitten kun nyt ottaa siihen tuohon mustasukkaisuutta, niin kuka sitä nyt ei lähtisi. Niin. Siihen aikaan ei ollut satumaata. Niin. Nyt se olisi sitten ollut tämä satumaa, niin siinä jo lähdetään liikkeelle, että kyllä. Äkkiä kaikut kuivaksi ja baanalle vaan. Mm. Mutta niin kuin nyt näistäkin puheista, mitä mä tässä tarinoin, niin käy ilmi, että tämä oli koko ajan sellaista niin kuin miellyttävää elämää. Mm. Et ei me menty niinku duuniin, vaikka autolla talvellakin ajettiin puoli Suomea ja muuta, niin menitte mielellämme. Me mentiin mielellämme. Joo. Ja totta kai se oli sitten se toinen puoli siitä, että sillä lailla nyt hankittiin sen aikuinen elanto. Mm. Joo, sitten jälkeenpäin, jos musiikista voidaan niinku puhua tästä levytyksistä ja äänityksistä, niin kuin me oltiin sitten tehty 68, tehtiin Sami Babitsinille, joka oli meidän orkesterin löytö, joka oli nimimerkillä Sami Boy, Sammy Boy, ja Seija Simola, niin tehtiin sitten levytukusta niin kuin omakustannuslevyt näille, niin saman se johti sitten siihen, että tuo Saarikko, levymoguli, niin myi mulle sitten koko sen äänitysstudion. Mm-hmm. Ja nää papereilla näytettiin, että kuinka hyvä bisnes se on ja kuinka paljon studioaikaa on myyty ja sitä ja tätä. Ja minä sitten menisin, että no nyt ruvetaan vaikuttamaan myöskin tässä levyalalla. Mä olin kyllä jo huomattavasti aikaisemmin, mä olin keksinyt tällaisen kuin levymerkin kuin Toive. Et se piti tulla niin kuin Toivelevyt. Mm. Ja mä Elannon kanssa kävin oikein sen aikuisen pääjohtajan luona neuvottelemassa, että kuinka Elannon levyosastolla ruvetaan sitten näitä myymään tätä, että tehdään siitä tällainen yhteistyöprojekti, että e-osuusliikkeet ja mä laskin, että kuinka paljon e-osuusliikkeitä on ympäri Suomea ja sitten aina saadaan se uusi toivelevy tulemaan, jotka totta kai niin ne toivelevyissä olisi esiintynyt vaan niin kuin meidän solistit ja meidän bändi ja sitten lailla oltaisiin tehty näitä levytähtiä lisää. No se oli aika lähellä toteutumista tämä Elannon juttu, mutta sitten viimeisessä kädessä siellä oli tehty laskelmat siitä, että ei se kuitenkaan ole nyt niin kuin niin iso bisnes, että siihen kannattaisi lähteä. Mutta kuitenkin tämä levytukun äänitysstudio sitten tuli meikäläiselle, se oli tarkoitus, että vanhin poikani Pertti, joka oli siihen aikaan ammattimuusikko, hänellä oli oma bändi ollut jo kauan aikaa ja olivat pojat käyneet jopa Tanskassa, Norjassa, Ruotsissa kiertueella ja myöskin levyttäneet, niin en muista mainitsinko siitä, että Pertin Rondo 4-bändi voitti Helsingin jäähallissa Helsingin kaupunkipäivänä järjestetyt rock orkesterikilpailut, jossa oli yleisöäänestys. Et sinä näistä vanhemmista pojista puhunut mitään tuossa edellisessä? Joo, niin Pertillä oli bändi, missä siellä oli Häkkisen Kisset ja kaikki nämä, jotka sitten
josta tuli niin kuin Remu Aaltonen, oli laulusolisti siellä Rondo Fordissa. Ja sitten myöhemmin ne vaihtoivat nimensä Noidan Nuoleksi. Ja olivat jossakin filmissäkin, niin kuin sen filmimusiikin tekivät tällä Noidan Nuoli-bändillä. Mitäs instrumentteja sun pojat soitti? Pertti soitti hammondeja ja aluksi kitaraa ja muistan niin kuin nekin hankinnat, niin Ruotsista se Rickenbacker kitarakin sitten, kun siihen aikaan Rickenbacker oli niin kuin se merkki, mikä piti olla. Ja mutta oikeat hammondit oli sitten oikein Leslie Kaapin kanssa ja pojat harjoitteli siellä Kulosaaressa meidän talossa, missä me asuttiin silloin 60-luvulla. Ja nuorempikin Leo Junior, joka nykyisin on maisteri- ja kieltenopettaja yläasteella, niin hän soitti sellaisessa nuorten bändissä kuin Sumpit. Tämmöinen Sumpit, niillä oli semmoiset vaatteetkin sitten, missä oli niinku se Sumpin kuva. Se oli kai joku sarjakuva, mutta nämä Sumpit, niin nekin esitivät jopa televisiossa. Että niillä, se oli niin kuin, hänen rumpalin uransa oli sitten suht lyhyt, kun hän pelästyi kerran. Niillä oli ollut sitten jossakin Natsalla keikka ja oli, kun sitten jotkut pojat olivat sitten sekaantuneet johonkin tuommoiseen huumeen tapaiseen ja muuta ja kertoi siitä, että ei hän uskalla mennä, kun ne tekee sellaista. Sitten hän jättäytyi niin kuin koko bändistä pois ja samaten näistä Pertin pitkäaikaisista soittajista, niin ainakin kolme niistä kuoli huumeisiin sitten myöhemmin. Silloin joku Pertti sitten oli jo lopettanut. Pertti oli sitten jo lopettanut, että hän siirtyi tällaiselle näkövammaiskirjoituksen ja julkaisun alalle, että kun hän meni siviilipalvelustöihin näkövammaisten ammattikoululle ja sitten hän rupesi sitä koko koulua kehittämään niin, että eduskunnassa tehtiin päätös, että sinne sille näkövammaisten ammattikoululle perustettiin uusi virka, oppimateriaalin valmistaja ja sitten Pertti kutsuttiin tähän virkaan. Joo. Mutta siellä sitten tuli uusi rehtori muutaman vuoden kuluttua, joka sitten söi Pertin sieltä sitten pois, kun Pertti samanaikaisesti alkoi sitten tämmöisellä näkövammaispalvelusysteemillä julkaisemaan niin kuin tätä kirjoitusta. Hän muun muassa tuli parhaaksi braille-kirjoittajaksi koko maassa, että hänen ammattitaitonsa kehittyi ja hän tänä päivänä, nyt hänellä on tällainen oma yritys vai? Niin, Finnish Braille Service. Ja viimeinen hänen keksintönsä, hän muun muassa julkaisi maailman ensimmäiset kohokartat, keksi itse sen systeemin, että kuinka karttoja näkövammaiselle tehdään. Ja tässä kerran hän joku vuosi sitten soitti mulle, että mene katsomaan, Ateneumin seinällä on sun poikasi teos. Hän oli tehnyt Ateneumista kartan, joka on nyt sitten siellä Ateneumin seinällä. Näkövammaiset voivat niin kuin sitten kohokartasta katsoa. No nyt viimeinen idea hänellä oli tällainen näkövammaisille tarkoitettu bingo, braille bingo, joka nyt sitten pitäisi maailmanlaajuiseen levitykseen mennä, että siis tämmöisissä näkövammaisten kerhoissa, vanhainkodeissa, missä tahansa näkevät ja näkövammaiset voivat niinku yhdessä pelata bingoa. Joo. Ja menee just jonnekin ulkomaille tai markkinoimaan johonkin näkövammaismateriaalinäyttelyyn. Sopimus on sitten Suomen yksinmyynti tapahtuu niinku tän Näkövammaisten liiton kautta. Joo. Mutta ei hän ole sitä musiikkia hänkään lopettanut.
totaalisesti. Ja samaten Leo Junior niin järjestää koulussa tämmöisiä musiikkitapahtumia ja muuta, että se on niin kuin kuitenkin verissä. Verissä ja hänenkin lapset on sitten tytär on saanut aina meidän Pekon viulut sitten sen mukaan kun on kasvettu, niin ensin varttiviulu annettiin sille tytölle ja sitten puoliviulu ja tällä lailla nyt sitten ja 3 vartin viulu, niin tyttö soittaa viulua ja hänen poikansa sitten käy siellä jolla pianokoulussa. Aha. Pianoa, mutta että siis tämä meidän Pekko, niin se on niin kuin musiikki on syönyt hänet täysin, että nyt hänellä on juuri tällainen samanaikaisesti kun hän on kehittynyt klassisessa viulunsoitossa, niin oli jopa kakkosviulujen äänenjohtaja tuommoisessa lähes 100-henkisessä sinfoniabändissä, niin samanaikaisesti pitää yllä tämmöistä bändijuttua, että Sibelius lukiossahan on juuri nämä tällaiset myöskin nämä bändit ja tämä rock ja jatsi ja muuta, että se on hyvin laaja ihmeellinen koulu muuten tämä Sibelius lukio ja nyt sitten samaten kirjeen perjantaina Sibelius Akatemiassa, jossa hänet ilmoitettiin, että olet tullut hyväksytyksi tänne laajan jats. Hyväksytty nyt sinne sitten jatslinjalle. Joo, että se on jännä juttu, että vaikka silloin kun minä musiikin aloitin, niin meillä ei ollut suvussa niin kuin minkäänlaista musiikin harrastusta muuta kuin niin kuin mä kerroin aluksi, että meillä laulettiin kotona ja lauantain toivotut oli sellainen niin kuin suunnilleen jossakin perheessä voi olla Jumalan palveluksen kuunteleminen, niin lauantain toivotut piti ehdottomasti koko perhe kokoontua kuuntelemaan näitä. Niin nyt kuitenkin sitten näin laajaksi on, kuinka nyt sanoisi, tullut perintönä ja laajentunut tämä musiikki. Ja oikein pelottaa katsoa, että mihinkä se sitten, niin kuin tämän Pekonkin kohdalla, mihinkä se sitten enää yltääkään. Mm. Mutta hänellä on kuitenkin sitä lukiota vielä jäljellä. Että no nyt on juuri tämä abi-vuosi. Joo. Että nyt on se ensi keväänä pitäisi sitten kirjoittaa. Niin, että en mä kyllä näe mitään mahdollisuuksia, että mistähän tämän musiikkiin käytettävän ajan lisäksi löytäisi aikaa niin kuin tämän koulun toteuttamiseen. Joo. Että se on sitten ajan kysymys, mutta nythän on kuulemma semmoinen mahdollisuus, että sitä saa niin kuin hidastaa. Joo, että se on, että ei tarvitse välttämättä niin juuri siinä 3 vuodessa tehdä. Joo, että siinä saa kuulemma sitten keväisin ja syksyisin ja vielä seuraavanakin vuonna, että sen saa pätkiä. Että joo, että ei tarvitse kaikkea kirjoittaa yhtä aikaa. Joo. Tällaista tämä tanssimuusikon, jatsmuusikon elämä. Summa summarum, se on ollut vaihtelevaa, eikä ole koskaan tullut niin kuin väsymystä tai että sen olisi ottanut niin kuin raskaana työnä, vaikka toki siihen on liittynyt hyvinkin raskaita episodeja. Mutta mielestäni mulla on ollut onnellinen ja ihana elämä. Et esimerkiksi silloin, kun mä Linnanmäellä soitin kesäisin, niin meillä tuossa Kirkkonummella lähellä Haavistoa niin on iso maatila, jossa me jonnekin muutettiin aina keväällä, kun koulut loppui, niin sinne sitä mentiin ja sieltä sitten ajettiin Linnanmäelle joka ilta. Ja siihen aikaan, kun vasta
ensimmäiset suihkukoneet alkoi, karavellet lentää täältä Suomesta, niin kuin meidän maatilan ylitse meni lentokone määrättyyn aikaan illan suussa, niin se oli mulle merkki, että nyt täytyy lähteä. Nyt pitää lähteä, koska ei ollut kelloa ja muuta, sitä ei eletty kellon perässä, vaan elettiin kaunista mukavaa elämää monet vuodet sillä lailla, että kesät maalla ja perheen parissa ja sitten vaan illalla lintsille. Joo, ja sekin oli todella pitkä ura, se lintsin ura. Joo, se on, niin kuin tässä kävi jo aikaisemmin ilmi, että se on minun urani Linnanmäellä on suomalaisen taiteilijan pisin yhtäjaksoinen sopimus. Joo. Että ei kukaan muu ole yltänyt tuollaiseen karriääriin, että ollaan melkein 20 vuotta kiinnitettynä samaan paikkaan. Mm. Ja siinä ulkoilmanäyttämöllä, niin siinä meillä oli aikamoisia säästettäviä. Oli Sarah Leander ja oli esimerkiksi Delta Rhythm Boys, niin siinähän niillä oli oma pianisti. Joo. Mutta että just siellä oli sitten, oliko se nyt joku Deep River Boys tai joku muu tällainen mustien miesten kuuluisa laulukvartetti, niin tällaisia me säästettiin siellä, että siinä oli ihan niin kuin maailmanluokan tähtiä. Se ei tarvinnut paljon säästää, mutta kun sisään tulla musiikki, niin Sonny Liston vieraili siellä. Ja silloin kun Paul Anka siellä oli, niin silloin sitä säästi. Paul Ankaa säästi sitten Mario Weberin orkesteri, joka oli Piikokissa. Mutta siinä oli monia maailmantähtiä, joita me sitten siinä ulkoilmanäyttämön säästyksissä tutustuttiin. Ja tällä lailla minusta tuli sitten niin kuin siinä ohjelmapäällikölle oikea käsi, että mä olin samalla niin kuin kuuluttaja, näyttämömestari. Kun Puolan laivaston vierailukin siellä tuli Linnanmäelle, niin minä opettelin sitten puolaksi kaikki nämä tervetuliasfraasit ja muut. Että ja sitten just näiden ulkolaisten kanssa siellä mä opin jopa sitten saksaa puhumaan, kun siellä oli hyvin usein saksalaisia artisteja, niin jotka eivät sitten puhuneet muuta kuin saksaa, että piti aina sitten asiat piti selvittää, niin sillä lailla väkisin oppi kansainväliseksi, että sanoisin näin, että kyllä se on tuonut sivistystä tullessaan tällainen pitkäaikainen muusikon ura näissä puitteissa, mihinkä nyt meikäläinen sitten onnistui asettautumaan. Että kyllä mä olen niin kuin kiitollinen ja olen onnellinen siitä, että mulla on ollut onni myötä ja ilo saada soittaa maan parhaiten muusikoiden kanssa. Yksi episodi on jäänyt mieleen näistä niin sanotuista jazz-orkesterikilpailusta. Jazz-orkesterikilpailu tarkoitti siihen aikaan niin kuin tätä Dixieland-jazzia. Ja konservatorioksi sitä sanottiin siihen aikaan tätä Rautatiekadulla tätä nykyistä juhlasalia. Niin konservatoriossa oli sitten tämmöiset kilpailut ja meillä oli kokoonpano, jossa oli Ossi Runne trumpetissa, Heikki Tiiainen klarinetissa, Akre Kari Tampereelta vetopasuunassa, aivan huippumuusikko, ja Olavi Lehtonen soitti pianoa, sitten meillä oli Untamo Korhonen soitti yhtä banjoa ja Veijo Haanpää soitti toista banjoa, tenoribanjoa ja mikä sen toisen banjon nimi nyt on. Mä olin sitten rummuissa ja Tuomo Turpeinen bassossa. Ja kun me soitettiin niitä kolmea kappaletta, niin se oli joku sellainen
ihmeellinen täyttymys. Ja tuota, se otettiin In the Little Spanish Town. Mm. Semmoista. Ja se svengas niin, että mä nousin seisomaan rummutuksen aikana. Mä seisovilteen rummutin. Intoudut, niin. Niin, että kun se oli niin valtava. Ja sitten kun oli kilpailukappaleet soitettu ja ennen tulosten julistamista, niin kilpailunjohtaja, levymoguli Harri Orvomaa tuli mulle sitten sanomaan, että kuule Leo, te soititte kyllä paraiten, mutta tuota, minä en voi antaa teidän voittaa, kun Ossi Runne soitti Titaa. Ja nyt mä jäin ihmettelemään, että miten Harri Orvomaa, miten se sanoo Ossi Runnen soitosta, että se soitti Titaa. Mä en edes ymmärrä, mitä se nyt tarkoittaa. Niin. Mutta tuota, sen sitten voitti sellaiset kaverit sen kilpailun. Me saatiin vasta sitten kolmannen palkinnon pokaali, kun sitten ensimmäiseksi ja toiseksi tuli nämä tällaiset amatööri-diksi-soittajat, jotka joiden kanssa koko soittotaito ei ollut sinne penkä, mitä nyt nämä, sitten tämä meidän huippusoittajat soitti. Mutta tuota, kai se oli sitten niin kuin puntarissa myöskin, että me soitettiin niin kuin liian hyvin. Että se olisi pitänyt soittaa vähän nyt niin kuin alkukantaisemmin. Mutta tällaiset muutamat, niin kuin englanniksi sanotaan highlights, joo, niin on jäänyt mieleen, että näissä muisteloissa niin on ihan mukava elää ja kyllä kai sitä voisi vielä tänä päivänä vaikka olla mukana tuolla soittopuuhissa, mutta antaa nyt sitten nuorempien soittaa. Aikansa kutakin näin. Joo. Että kiitoksia siitä, että olen saanut olla kertomassa omaa suht pitkäaikaista muusikon uraa. Kestihän sitä 30 vuotta ammattilaisuutta, että siinä on jo ihan tarpeeksi. Ja toi oli ihan mielenkiintoista kuulla, just kun sä alussa kerroit niistä ihan alkuajoista, kun sä oot P-Manuelin ja Manuelin kanssa soittanut, niitä ei tullut siitä edellisessä jutussa ollenkaan esiin. Joo, ne oli siihen aikaan niin kuin semmoisia kuuluisia. Joo, oikein huippubändejä. Bändejä, niin, että, mutta se oli kaikista jännintä se, että rippipuvussa sitten isän lainakengissä Adlonin. Joo, että se oli jatsari Lindblomia kysyttiin. Joo. No niin, tää on ollut ihan hyvä, että on saatu kaikki nämä nauhalle sinun muistelot. Kiitos.